tehdään sen kolmas tapa, mikä tehdään porkkanasta. Niin mä ennen tein porkkanasalaatti ja lämmin porkkanakouhos kastikeessa. Ja tänään katsotaan, miten tehdään porkkanapaistos. Tämäkin on erittäin maukas ja hyvä porkkanaresepti. Ja nyt kohta katsotaan, mitä tarvitsee raaka-aineet. Paina tilaa painiketta. Paina soittokello kuvaketta ilmoituksia varten. Tähän tarvitaan porkkana, sipuli ja mä aina sanon, jos tykkää chili voi laittaa, ei ole välttämättä laittaa, ei ole pakko laittaa. Ja voi käyttää paprikaa sen tilalle, jos haluaa. Ja lisäksi me tarvitaan chilirouhetta, mieto tai vahva maun mukaan tai kuivattua paprikarouhetta. Ja sinappisiemenet, jos teillä on. Ja mausteeksi vielä maun mukaan suola ja paistamiseen tarvitaan vähän öljyä. Tää on helppo, maukas porkkanapaistos. Ensin paloitellaan porkkana. Chilin tilalle voi käyttää vielä, jos haluat, suippopaprikaa. Kuumennetaan ensin paistinpannu ja sitten lisätään siihen noin puoli desi, vajaa puoli desi öljy. Sitten lisätään kaikki samalla kerralla, meidän kaikkien pilkotetut porkkana, sipuli ja chili. Ja sekoitetaan koko ajan. Noin 5 minuuttia, 8 minuuttia varmaan tulee hyvin lypsättynä porkkana. Ja lämpötila on 6:lla ja vähennetään vähän 4:lle. Sitten minä lisään sinappisiemeniä vähän, jos on, mutta ei ole pakko laittaa. Ja sitten mä lisään vähän maun mukaan suolaa. Ja vielä mä vähän sekoitan. Annetaan rauhassa kypsyä porkkana. Porkkana ja sipuli on nyt hyvin kypsynyt. Ja nyt lisätään siihen maun mukaan
chilirouhetta tai paprikaa, kuivattu paprikaa. Ja sekoitetaan tällä ihan hyvin. Ja jos ei tykkää sipulista, voi käyttää siihen suippupaprikaa tai paprikaa voi lisätä. Kaikki ei tykkää sipulista. Mutta sipuli antaa hyvän maun. Nyt on se valmis. Annetaan vähän kannen alla. Ja lämpötila pois.